Kuljetin Kumi on kuljetinjärjestelmiin liittyvän palvelun ammattilainen Porissa. Huollamme, korjaamme ja vaihdamme niin kumiset kuin muoviset kuljetinhihnanne vankalla kokemuksella. Oli asia sitten pieni tai suuri, me autamme. Kokonaisvaltainen palvelu lähtee aina asiakkaan toiveesta. Ammattitaitoiset asentajamme tarkastavat tilanteen, suorittavat tarvittavat mittaukset ja kauttamme saat kaikki komponentit, jotta tuotantonne voi jatkua keskeytymättä. Kuljetinhihnat valmistellaan loistavan tiimimme toimesta huolella ja tarkkuudella. Ei niitä turhaan ole kehuttu. Mittatilauksesta valmistuvat myös monenlaiset kumimatot, palat ja tiivisteet. Kumiointeja ja pinnoituksia teemme tilanteen mukaan meillä tai asiakkaan kohteessa. Kaiken lähtökohtana on auttaa asiakasta parhaalla mahdollisella tavalla. Monen asiakkaan kanssa on jo vuosikymmeniä kestänyt yhteistyö, joka kertoo molemminpuolisesta onnistumisesta ja luotettavasta kumppanuudesta. On asiakkaana sitten kansainvälinen pörssiyhtiö tai toiminimiyrittäjä, on tavoitteena löytää asiakasta palvelevat kustannustehokkaat ratkaisut. Kun asiakas voi hyvin, me voidaan hyvin. Me haluamme olla luotettava kumppanisi kuljetin asioissa ja mukana varmistamassa tuotantosi kannattavan toiminnan jatkossakin. Kuljetin Kumi, täyden palvelun hihnatalo.